Hiljaisuustempaus. Vai juoksutempaus? No, minä osallistun. Minäkin. Paljonko juokset? Lenkki alkaa ystäväpuistosta ja juoksemme kaupungin ympäri aina kaupungin talolle asti. Minä aion voittaa! Olen kaikista paras juoksija! Tämä ei ole kisailua, vaan hyvän tekeväisyyttä. Voittajat ovat he, joille me keräämme rahaa. Mennään pyytämään lisää nimikirjoituksia. Mikä ei ole kisailua? Nimareita mihin? He järjestävät hyvän tekeväisyystempauksen. Juoksemista. Oi, joku juoksutempaus! Vau, vau! Olen osallistunut sellaiseen, tai siis no en ole, mutta se oli vain juoksukisa. Tai no oikeastaan se oli enemmänkin loikkimista, koska olen kenguruja. Mikset sinäkin järjestäisi jotain tempausta? Voisin kyllä. Tuohan on loistava idea. Juu, hyvä ehdotus. Mutta mitähän sitä sitten juoksutempaus on nyt sitten jo varattu? Voisinko minä järjestää semmoisen hyppelyte... No, miten olisi? Hiljaisuustempaus. Niin, en usko, että pystyt olemaan hiljaa. Totta kai pystyn. Kiinni veti. Onpas hyväntekeväisyystempaukset suosittuja. Oi, tiedän sen kyllä. Tätä menoa minä olen puilla paljaalla palkkapäivään asti. Joten, Katri, maksan sinulle, jos pystyt olemaan hiljaa tämän koko päivän. Selvä homma, pystyn siihen. Te kaikki pidätte minua papupatana, vaikka en ole yhtään sellainen. En saisi postejakaan jaettua, jos höpöttäisin koko ajan. Hän ei onnistu. No ei! Katriko päivän hiljaa? Ehkä hän onnistuukin siinä. Jep, elikkä yksi juoksukierros koko ystävien kylän ympäri kaupungintalolle asti. Selvä. Niin! Minä aion voittaa! Olen koko kaupungin nopein. Ei, vaan koko maan, eiku maailman! Jere, tämä ei ole kisa. Ai, ei. Okei. Paikoillanne. Valmiit? Hep! Hyvä antaa mennä. Saatte juosta rauhassa, sillä suljemme autotiet. Jaksakaa vain. Hyvä. Oletko jo aloittanut hiljaisuustempauksesi? Me saamme enemmän rahaa, koska olen paras tempauksissa. Jere, oletko kunnossa? En. Meidän olisi parasta hakea Tiina ja Niko. Ei, menkää. Jättäkää minut, pärjään kyllä. Mutta Jere, sinun sattuu. Juoskaa, hyvän tekeväisyyden ja minun takia. Niinkö, Katri? Sinäkö heidät haet? Kai järjestyy kyllä. Onko joku loukannut nilkkansa? Jere, Menoksi! olet pärjännyt loistavasti, tuppisuuna. Ei käynyt pahasti. Kävipäs, se on mennyttä. Se on vain venähtänyt. Nouse, koita kävellä. Ei onnistu. En voi juosta maaliin asti. Voi olla, että pysty juoksemaan enää koskaan. Ikinä. Oi Jere, olet kunnossa tuota pikaa. Minä lupaan sen. Mutta entäs meidän juoksutempauksemme? Ai, terve Katri. Kiitoksia. Olet todella hiljainen tänään. Ai niin, tietty. Nyt muistankin hiljaisuustempauksesi. No, onnea matkaan vain. Halo? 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 Varmaankin taas pilasoittaja. Moiset ovat alkaneet riivata. Onpa otsaa.
Puhelimesi soi taas. Varmaan se pilasoittaja taas. Kalle tässä. Halo? Halo? Hei, ei minulla ole aikaa tähän. Parasta kiirehtiä. Martti, Mia ja Jere saavuttavat maalin kohta ja haluan olla silloin paikalla. Oi, niin. Se meidän on pakko nähdä. Mitä koetat sanoa? Hei, minä tiedän. Se on arvoitus. Se on iso. Tosi iso. Iso kaappi. Onko se elokuva? Kirja? Montako sanaa? 2. Enemmänkö? Päättäisit jo, Katri. Tulta! Ei se kyllä näyttänyt yhtään tulelta. Luulin, että koitat. Tulta! Tulipalo! Savutuproa savupiipusta eikä tiedä onko sisällä ketään, koska kukaan ei avannut ovea ja juoksin tänne saakka kertomaan tämän teille! Tulta! Tulta! Ja nyt mokasin hiljaisuustempaukseni! Tulipalo. Niin! Nyt menoksi. Tänne päin! Tuossa! Oi! Kiitos, Katri. Olet oikea enkeli. Hyvä Elli! Hienoa, Tomi! Hienosti tehty! Joo, mutta ilman Katrin apua. Oi, minne hän katosi? Sieltä he tulevat. Hyvä! Hienosti juostu! Täydellistä. Hetkinen, missä Jere on? Hän nyrjäytti nilkkansa. Katri meni hakemaan Annin ja asia on varmasti hoidossa. Ei vain sillä tavalla kuin kuvittelimme. Kyllä. Peläköön minä! Juoksin maaliin asti! Et, Niko ja Tiina juoksivat puolestasi. Tiesin hänet, et pysty olemaan tuppisuuna koko päivää. En. Ja minä kun pärjäsin niin mainiosti. Nyt kohteeni ei saakaan sitä, mitä lupasin. Pärjäsit paremmin kuin hyvin, Katri. Hirvittäviä asioita olisi tapahtunut ilman Katrin apua. Niin olisi. Kiitos, Katri. Harmi vain, kun tempauksesi meni mönkään. Jos hän olisi pysynyt hiljaa, tulipalo olisi voinut levitä muualle. Niin juuri. Kuulkaas, ystävät, voisimme silti antaa Katrille sponsorointirahat. Sitten kaikki olisivat tyytyväisiä. Joo. No, hei Aku, älä ole ilonpilaaja. Tosi hienosti tehty. Purutaan Katrille! Hip hip! Hurraa! Kiitos! Kiitos kaikille! Haluaisin lausua kaikille ystävien kylän asukkaille muutaman sadan kiitokseksi tästä kunniasta. Tietysti. Mutta jos haluat oikeasti ansaita sponsorirahasi, niin ehkä sinun pitäisi vielä jatkaa hiljaisuustempausta. Hei, tuohan on mainio idea. Sillä tavalla olen ansainnut rahat rehellisesti. Kiitos vielä kerran, kun kerroit tulipalosta. Ja Rengasrikot. Huomenta, Niko. Heippa Tiina! Heippa iskä! Vietä kiva päivä! Kiitos. Vihdoinkin ehdin korjata hajoneen aidan. Heippa, Kimi. Valmista! No niin, nyt seuraa suuri sireenitesti. Joku päivä vielä onnistun. Mitä tänään tapahtuu, Kiia? No, Anni suuntaa sairaalaan. Katri jakaa postia. Normipäivä. Hyvä niin, koska tänään on Kimin vapaa päivä. Oi, kuulepas. Me kyllä pärjäämme mainiosti yhden päivän ilman Kimin läsnäoloa. tuolla on Martti, Mia ja Jere. Hei,
metsälään. Enkä! Jere! Hei varo! Olipa siinä varsinainen mukkelismakkelis. Oletko kunnossa? Olen, ei sattunut. Olisit ollut varovainen. Olinkin! Voisi olla parasta, jos jatkossa pitäisin varoitusvaloja. Tätä ei saa hukata. Se on Kimille. Minnekäs te olette menossa? Metsälään. Ajakaahan varovasti. Hei, Jere! Se on liian korkea. Eikä ole! Polveni! Nousepas ylös. En voi! En voi seistä sen varassa. Tarvitsemme Tiinan ja Nikon apua. Kumpa Kiia näkisi? Kiia Tiinalle. Kuulen selvästi. Mitä nyt? Sinua tarvitaan metsälässä. Jere on satuttanut itsensä. Kiitos, Kiia. Lähdemme heti. Mitäs nyt, Anni? Renkaani taisi puhjeta. Voi ei! Anteeksi, Tiina. Ehkä Pete voisi auttaa. Hyvä idea. Tiina Terhikille. Okei, Tiina. Tulemme sinne tuota pikaa. Yritä seistä taas. Ei, älä hulluja puhu. Koipeni on todella kipeä. Olen tainnut rikkoa jonkun paikkani. Sinä rikoit korkeintaan valittamisennätykseen. Tämä on vakavaa. Näkyykö apujoukkoja? Ei vielä, mutta Kiia tähyilee tänne päin. Hän taisi nähdä meidät. He tulevat! Hei Pete! Kytiin. Kiitos avusta. Eipä kestä. Metsäläänkö? Kyllä, Jere satutti itsensä. No ei ollut yllätys. Moi, ei! Mikä hätä? Minultakin puhkesi rengas. Ei, en voi uskoa tätä. Ihan naurettavaa. Kiia, Terhikki tässä. Meillä on ongelma. Terhikki, puhuin Ramin kanssa. Paavo on tulossa hakemaan Nikon ja vie hänet metsälään. Kiitos, Kiia. Siis 2 rengasrikkoa samassa paikassa. Miten niin kävi? Sinähän voisit tutkia asiaa. Niin voisin. Nähdään! Sirenille se täytyy kyllä tehdä jotain. Ai, polveeni sattuu. En usko, että Kiia näki meitä. Vai mitä? Minä pyöräilen kylään hakemaan apua. Selvä, jään tänne Jeren kanssa. Tomi! Elli! Voi ei! Taas rengasrikko. Mitä Ihmettä täällä tapahtuu. Miten pääsen Jeren luokse? No, yksi hätäajoneuvo on vielä käytettävissä. Ja onneksi helikopterilla ei ole puhkeavia renkaita. Selvä! Tulemme heti sinne! Mennään, Sami! Hätätilanne! Avain! Minne laitoin sen? Löydyin jo! Oh, tiedän! Sehän on omalla paikallaan. Olenpa hupsu! Minne Katri on kadonnut? Tarvitsen sen paketin nyt. Hei, katso mitä löysin Annin renkaasta. Oho! Ei ihme, että rengas puhkesi. Valmista? Kyllä vain. Hei!
sen sinulle. Ai, okei, kiitos. Ai. Aku, Kimi tässä. Oletko nähnyt Katria? En tiedä missä hän on. Katsos, korjaan aitaa ja Katrin piti tuoda minulle postista tilaamani naulalaatikko. Häntä ei ole näkynyt. Selvä, etsin häntä heti kun laskeudun. Kiitos, Aku. Oi, näin Katrin tänään. Törmäsin hänen keskellä katua pyörälläni ja kaikki hänen kirjeensä ja pakettinsa levisivät hujan hajan. Missä se tapahtui? Tuolla! Missä Anni ja Pete ovat nyt? Katrilla oli joku paketti Kimille ja se putosi maahan. Paketillinen nauloja. Taisin selvittää rengasrikkojen arvoituksen. Nakkaan sinut ja Jeren sairaalaan, haen Samin ja sitten etsimme Katrin. Hei Katri! Saanko nähdä sen paketin, joka sinulla on Kimille? Miten tiedät siitä paketista? Onko sinulla lasersädekatse? Voi ei, paketti on hajonnut. Siinä on nauloja sisällä, eikö? Niinkö? Oi, sinulla on selkeästi supervoimia. No, missä muut naulat ovat? Ne ovat tainneet pudota. Juu, tässä on yksi. Ja toinen. Ja kolmas. Kas näin. Voi joku! Kiitos, Katri. Nämä naulat vähän seikkailivat. Niko palasi. Hei vain, lapset! Arvoitus ratkesi. Katri pudotti Kimin naulapaketin keskelle tietä ja naulat aiheuttivat rengasrikot. Antakaa anteeksi. Mutta ei se ollut Katrin vika. Jere törmäsi hänen pyörällään. Meinaatko, että se oli minun syyni? Valitettavasti. Oi, anteeksi. Lupaan tästä lähtien olla paljon varovaisempi. Hyvä päätös, Jere. Nyt vien sinut kotiin. Kauankohan tuo lupaus mahtaa kestää? Hei hei! Hei! Nähdään! Kuulostaa siltä, että pärjäsit päivän mainiosti ilman minua. Hienoa. Kiitos, Kimi. Oi, kukahan auttaisi aitahommissa? Oi, minä! Ai, olet suureksi avuksi, luulisin. Peppi merihädässä. Hei, katso! Hei, Anni! Hei Anni! Hei! Minnes te kiiruhdatte? Itse asiassa olimme etsimässä Nikoa. Minua? Lupasit viedä meidät kalastamaan katkarapuja. Oi, muistan lupaukseni. Menemme sitten, kun tuuli puhaltaa oikeaan suuntaan. Eli lähdemme kalastamaan sitten, kun tuuli puhaltaa leppoisesti etelästä ja kaupungintalon tuuliviiri osoittaa siihen suuntaan. Onnettomuusvalta Meille vielä tuli kiireistä hommaa. Tarkkailkaa tuuliviiriä. Selvä. Ai, Se ei hievahdakaan. Hei, mitä te oikein tuijotatte? me yritämme selvittää, mihin suuntaan tuuli puhaltaa. Ai jaa, se on helppoa. Tuuli puhaltaa terävän härpäkkeen ylös, alas ja ympäri. Wow. Ja kun pieni jutska osoittaa tuonne päin, niin se on etelä. Ja kun se osoittaa tuonne päin, niin sitten se on jokin toinen ilmansuunta. Oletko varma siitä? No olen. En koskaan sekoita ilmansuuntia toisiinsa. Hei, terävä jutska osoittaa tuonne päin. Hurraa! Nyt kalastamaan! Tuletko mukaan, Jere? En taida tulla, en halua kastella varpaitani. Hei Peppi, oletko nähnyt Nikoa? En. Olitteko sopineet jotain? Menemme kalastamaan katkarapuja. Niinkö? Tuuli yltyy koko ajan, eikä nyt ole parhain sää kalastamiseen. Mennään, Mia. Hetkinen, me emme lähde mihinkään tässä säässä. Emmekö voisi lähteä etsimään Nikoa? Ole kiltti. Ei tarvitse mennä kauas, vain pieni pyrähdys rannikkoa pitkin. Hyvä on, etsimme Nikoa, mutta me emme todellakaan aio kalastaa.
Kylläpä merellä myrskyää kovasti. Hurjaa niille, jotka sattuvat olemaan merillä. Tarkistakaa, että pelastusliivinne on tiukasti kiinni. Ajaudumme kauemmas merelle. Lähettäkää viesti pelastushenkilöstölle. Tarvitsemme apua. Halo, Paavo! Pete, Anni! Vastatkaa! Radio on mykkää. Emme pysty kutsumaan apua. Nosta sitten hätälippu. Tuo on Peppi ja hätälippu on nostettu. Hän on pulassa. Paavo, kuuletko minua? Kuulen sinut hyvin selkeästi, Rami. Peppi ajelehtii merellä ja hänen hätälippunsa on nostettu. Hän on pulassa. Vielä yksi juttu. Martti ja Mia ovat myös siellä. Voi. Oi, näetkö Peppiä? Hän on pulassa. Martille ja Mialle voi käydä köpelösti. Joku on pulassa, Tiina. Tässä säässä yhdenkään veneen ei pitäisi olla vesillä. Se on Peppi. Kaksosetkin ovat siellä. Kerrotaan heidän vanhemmilleen. Pyydä heitä tulemaan satamaan saman tien. Onko heihin saatu yhteyttä? Ei onnistu tässä säässä. Kuuntelepa tätä, Kalle. Saimme hätäviestin Pepiltä. Oi. Mitä teen sitten? Lyhyt. Pitkä. Lyhyt. Apua! Lyhyt. Apua! Poliisivoimat, vastatkaa heti. Hei Kalle, Kimi täällä. Peppi on vaarassa upota ja kaksoset ovat hänen mukanaan. Helin pitää lähteä pelastamaan heitä. Lähetä heli merille. Toimin salaman nopeasti. Ei hätää, Kimi. Saan Helin ilmaan tuossa tuokiossa. Pelastustehtävä on käynnissä. Tarvitsen vain helikopterin avaimet. En löydä avaimia. Huonoja uutisia. Voitteko uskoa? Aku on kadottanut Helin avaimet taas. Meidän pitää sitten keksiä toinen pelastuskeino. Ai, voisimmekohan hinata Pepin satamaan? Miten saamme köyden hänelle, kun merellä myrskyää? Voisit käyttää entraushakaa. Jos kierrot köyden vesiletkun renkaan ympärille, niin voisimme vetää Pepin rantaan. Metallinen entraushaka uppoaa sekunneissa. Oi, mutta on kai pakko olla jokin keino. Kiinnitetään köysi ja entraushaka muovitynnyriin ja antaa sen kellua Pepin luo. Joo, kokeillaan sitä. Hei, radio! Se toimii taas! Kuuleeko Peppi? Niko! Peppi, vastaa! Kuunnelkaa tarkkaan. Kerron mitä teemme. Heitimme muovitynnyrin veteen. Jos onni käy, niin se kelluu teidän luoksenne. Katsokaa! Tynnyri! Yritä vetää se kannelle, Martti! Sain sen! Saimme tynnyrin, Niko. Tynnyrin sisällä on iso ja painava entraushaka. Kiinnitä se Peppiin, niin hinaamme teidät maihin. Selvä. Niko sanoi, että haka pitää kiinnittää Peppiin. Kiinnitä se kannelle! Peppi sai köyden. Hyvä. Vedä köyttä niin tiukalle kuin voittomi. Niko sanoi, että he yrittävät hinata meidät rantaan. Selvä. Oi, tämähän toimii jo nyt, lapset. En pyöri täällä enää pelkkää väkkärää. Hurraa! Myrsky näyttäisi olevan jo ohi. Mennäänpä sitten kotiin. Vedä köyttä, Paavo. Rantaudumme pian. Voi
Oi, kiitos. En olisi päässyt takaisin rantaan ilman apuanne. Katsokaa! Anteeksi! Löysin sittenkin Helin avaimet. Olet kyllä varsinainen tunari. Miksi lähditte merille myrskyisenä päivänä? Halusimme mennä kalastamaan. Teihin olisi voinut sattua. Anteeksi, äiti. Anteeksi, isä. Anteeksi kaikki. Selvä. Jotta ei tulisi uusia väärinkäsityksiä, niin näyttäkää minulle, mihin suuntaan tuuliviiri osoitti, kun te päätitte lähteä kalastamaan. Se osoitti etelään. Jere sanoi niin. Jere! Kuka kutsui minua? Jere, milloin tuuliviiri osoittaa etelään? Oi, silloin kun pieni terävä jutska osoittaa tuonne päin. Kun puhut pienestä terävästä jutskasta, niin tarkoitatko kepin ala- vai yläosaa? En tiedä. Joskus se osoittaa vasemmalle ja joskus oikealle ja joskus se pyörii. Onko sillä väliä? On. Anteeksi, yritin vain auttaa teitä. Eli, jos nuoli osoittaa tuonne, se on etelä. Ja jos se osoittaa toiseen suuntaan, se on pohjoinen. Eli me siis lähdimme veneilemään, kun tuuli puhalsi pohjoisesta. Ja sen takia Peppi joutui raivoavien aaltojen armoille. Tänne päin, tuonne päin, näin päin. Tuuliviiri on varmaan koko maailman hankalin vekotin. Olisit sanonut noin, Jere. Joten älä enää puja meitä.